No niin. Terve vaan täältä joulupukitoimistosta. Mukava, kun tulitte seurailemaan vähän, että miten täällä joulupuuhat eristyy, että täällä minä toimistossa vielä ahkeroin ja minulla on tontut pitkin poikin, kuulkaa, koko Suomea ja maapalloa. Täällä minulla näkyykin, kuinka tontut täällä. Tonttuja on vaikka missä ahkeroimassa. Ja minä ajattelin, että voitaisiin vähän käydä katsomassa, että miten se ainotonttu siellä pärjää. Katsotaan, missä se ainotonttu oikein on. On vähän vaikea näillä nakkisormilla kirjoittaa, mutta katsotaan, löytyisikö se. No niin, siellähän se aina on. Teköhän siellä meni? Missä oli Petteri? En mä muista. Petteri! Petteri, missä sä oot? Petteri! Mennään Margarita, mä en kestä enää. Okei. No niin, soitetaan nyt sillä aina tontulla. Tai mikä on homman nimi? Halo? Ai kato. Kyllä se taisi mennä vastaajaan ihan, että Ai. Kyllä menee tiukille nyt. Paljonko se kello jo on? Oi. Kyllä taitaa mennä vähän tiukille tänä jouluna tämä homma. Kyllä tässä vielä, kun näitä lapsia on niin paljon lisää, kuin koronavauvoja vaan tulee, että kyllä nyt Aino voisi pistää vähän vipinää kinttuihin siellä. Mennään leffaan vielä. Ei, kun meidän pitää ostaa ne lahjat. Kaupat on nää tunnin auki. No, mennään kuitenkin leffaan. No, leffat kestää yli tunnin. No, ei, kyllä me kerätään. No, mitä pukki sanoo? Mitä koko otetaan? Otetaan toi M-koko. Otetaan XL. Ei oo XL, vaan L. Otetaan 2L. Koitetaan nyt sille uudestaan soittaa vielä tuolta. Noin. No niin. No moi, Aino tonttu. No niin. Mitenkäs siellä? Mä tässä kattelin, että sä olet vieläkin siellä triplassa. Niin. Kyllä meidän pitäisi pikkuhiljaa päästä lähtemään, että katso, saadaan lapsille lahjat ajoissa tuotua, eikö vaan Aino? Niin, kyllä. Juu, että kauanko luulet, että vielä menis, että niin. Juu. Kyllä nyt. Joo, ei kun nyt. Pyrkölö! Joo. Joo, tiedän. Anteeksi. No, se on nyt kiinni. En tiedä, missä Petteri on. Se hukkuu parkkihalliin. Okei, mä soitan sen kohta. Vettää ratkaista tämä tilanne. Anteeksi, pukki, anteeksi. Älä huuda. Pukki suuttuu mulle. Voi ei. Kaks 4H Alepa. Tuu. Ottaa ne lahjat sieltä.
Okei. Okay. Mitä lahjoja Alepasta voi ostaa? En tiedä, jotain viinirypäleitä. En tiedä. Ei pukki voi viedä viinirypäleitä. Otetaan nyt ihan kivanneksi. No otetaan Iirikselle yksi. Otetaan kahden valkoista. No Ei. Tuolla on lahjoja. Otetaan ne. Ei me voida noita ottaa. Miksei? Miksei voida mukaan ottaa? Sitä paitsi ne on koristeita. Ei ne ole koristeita, ne on lahjoja. Miksi me voidaan ottaa niitä? No ne on tuolla aidan takana. No tarkoittaako se mukaan sitä, että niitä ei saa ottaa? En mä uskalla. No. Minä menen. Pidä mun kärsikkää. Lahjat on nyt pakattu rekeen. Ja seuraavaksi meidän pitää löytää Petteri, koska Petteri on hävinnyt. Missä Petteri voi olla? Tänne päin. Petteri on siellä. Petteri, sun piti odottaa reellä meitä. Mitä sun nenällä on tapahtunut? Petteri, mitä ne on tehnyt sulle? Petteri, mikä sun vaivaa? Ootko kunnossa? Okei, Petteri. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Me ostettiin lahjat ja voidaan nyt lähteä pukin luo. Pukki on vähän vihainen, niin hiippaillaan sitten ihan tosi kevyin sorkin. Vai mitkä sulla on? Noi sun kaviot sinne mestoille, niin pukki ei suutu. Hyvä, lähdetään. Lähdetään, Petteri. Joo, ei muuta kuin että hyvää joulua täältä joulupukin toimistosta ja nähdään sitten illemmalla.